No hei, me ollaan täällä Sastamalan Uotsolassa, eli tutummin Mouhijärvellä. Rinnetie 5 on tämän kohteen osoite, ja tämä on tosiaan 91 valmistunut. Nimensä mukaisesti rinteessä sijaitseva kohde. Asuinneliöitä on noin 120, oma tontti karvan alle 1300 neliötä. Ja täällä yläkerrassa meillä on olohuoneyhdistelmä tässä. Keittiö sitten tuossa vieressä, todella tilava keittiö, paljon laskuja, kaappitilaa. Ehkä kaipaisi pientä päivitystä jo, mutta sen saa sitten seuraava tehdä millaiseksi haluaakin. Yksi mitä nykyinen omistaja on kehunut paljon, niin on tämä sisäänkäynti tänne keittiöön. Kauppakassien kanssa pääset autolla tuohon oven eteen ja siitä suoraan tavarat jääkaappiin. Se on ollut arjessa tosi kiva ratkaisu. Täällä on sähkölämmitys. Yläkerrasta löytyy sitten tämmöinen kevyt takka. Alakerrassa on avotakka, josta on tehty varaava. Nähdään se hetken päästä. Yläkerrassa tosiaan yksi makuuhuone, erillinen WC-keittiö. Todella tilava vaatehuone, josta saa tarvittaessa myös huonetilaa. Ja sitten tämä olohuone ja parveke. Mennään seuraavaksi katsomaan alhaalle. No niin, täältä alakerrasta meitä löytyy ensimmäisenä tästä oikealta niin takkahuone. Tämä on tilava, tänne tarvittaessa saa vaikka makuuhuone tai vieras tai työhuonetilaa. Ja tässä on tämä avotakasta tehty varaava takka. Pesuhuone ja sauna. Pesutilat on remontoitu 2010. Sitten löytyy runsaasti säilytystiloja. Ensimmäisenä siinä on vaatehuone kautta varasto. Alakerran erillinen WC. Sitten löytyy tommonen, missä on aikanaan ollut hierojalla ihan työtilakin jopa tässä. Eli täällä on pesu, allas ja sitten tämmönen pieni, että tääkin toimii ihan työtilana tai varastona. Ja sitten vielä lisää varastotilaa. Alakerrassa on myös sitten yksi virallinen makuuhuone. Ja tänne on myös oma sisäänkäynti sitten täältä. Tässä talossa on tosiaan huimat 186 neliötä kokonaisuudessa, joten tilaa löytyy varmasti. Mouhijärven palvelut on tuossa ihan vieressä. Sieltä löytyy lähikaupat ja koulut ja muut. Ja Tampereelle menee aika nopeasti reilussa puolessa tunnissa. Tää on heti vapaana, joten ei muuta kuin soitellaan ja sovitaan sulle oma esittelyaika.